Moi! Salto Systemsin kulunhallintatuotteita on esittelyssä tässä ja uusi HomeLock-järjestelmä soveltuu erityisen hyvin taloyhtiöille. Ja nämähän on melko yksinkertaisia, helppoja asentaa, käteviä käyttää ja perusidea on se, että esimerkiksi täkillä kuljetaan ovista ihan näyttämällä sitä tuossa esimerkiksi tässä lukijassa ja ovi aukeaa. Vastaavasti myös puhelimella voi avata etänä sovelluksen kautta lukon tai sitten pitämällä puhelinta tässä täkin paikalla, niin se toimii myöskin. Sitten tässä on tämä Ball Reader esimerkkinä ja tämähän on hyvä ratkaisu silloin kun ovessa on jo valmiina sähköinen lukko. Esimerkiksi pääovessa, alaovessa kerrostaloissa monesti on jo valmiina, niin silloin vaan laitetaan siihen tämä ovipääte, CU-pääte, mikä on tällä toisella puolella ja sitten lukija kautta näppäimistö ja silloin ei kauheasti tarvitse tehdä muutoksia siihen oviympäristöön, että se on aika simppeli asentaa ja laittaa ja sama idea joko täkillä pitämällä tässä tai sitten koodinäppäimistöllä näppäilemällä koodin saa oven auki ja edelleen samalla lailla puhelimesta sitten niin sovelluksesta etänä tai sitten pitämällä sitä puhelinta tuossa täkin sijaan tuossa lukijassa. Tämmöisiä erittäin toimivia, yksinkertaisia ja helppokäyttöisiä kulunhallintatuotteita Saltolta. Ja meiltä SmartLockiltahan näitä saa pyydä tarjousta, niin mä laitan tuohon kommenttikenttään alapuolelle linkin, niin voit laittaa yhteydenottopyynnön meidän nettisivujen kautta, niin mielellään tehdään tarjouksia. Kiitos, moi!